se, että te tosiaan otatte muutaman still-kuvan ja sitten täältä oikeassa alakulmassa tämä vaihtuu videotilaan, eli sitten kun näyttäytetään, niin tulee osepullit. Tässä on erittäin laadukas kamera, jos tästä puhutaan tämän laitteen hyvistä puolesta. Pinterest pikkusen sitä sivusinkin, eli virtuaalinen leikki. Toimii myös avoimesti vaikeutta kirjan tunnustaa. Tämä on siinä mielessä hyvä, että jos teillä on opiskelijoita, että kuvia, PowerPointia, mitä tahansa, niin teillä ei tarvitse olla siinä sen koneen äärellä, mikä on lähellä sitä tykkiä tai jossakin, ja naputella siitä, vaan työpuhtella missä tahansa. Tai eri. Tuosta downloadata, mutta täällä on vaihtoehtoja, jos täällä alhaalla voi